pakko sanoa. Kyllä neiti Maapolilla ja Puorolla on kissan päivä. Heillä sentään on kunnon epäiltyjä, jotka kiistävät syyllisyytensä loppuun saakka. Mutta entäs nämä? Voisin ihan hyvin olla varas. Tai rosva. Tai pahempaakin. Minä olen tarvittaessa aika sähikäinen. Kahdenkeskiset tuokiot voi olla epäterveellisiä tätä nykyään. Murhat on aina niin puistattavan jänniä. Kyllä murha naiseltakin käy. Ihan helposti. Sitä alkaa lahdata tyyppejä ja pian on olo kuin Attila. Minä en totta vie säästele ketään. Sääliä ei pyydetä eikä anneta. Sillä lailla. Mutta kyllä keinot keksi.